Tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana ansioitunut ja kokenut yhteiskunnallisiin asioihin perehtynyt toimittaja Matti Virtanen. Tervetuloa dosentti Matti. Kiitos Arto, mukava olla täällä. Ja ei tarvitse kehua noin paljon, mutta sen kyllä allekirjoitan, että kokemusta on jonkin verran kertynyt. Hienoa. Ja sen takia kysynkin sinulta, koska olet entinen talouselämän Helsingin Sanomien Ylen toimittaja, niin mikä on sun painava näkemyksesi siitä, minkälainen on suomalaisen tiedonvälityksen kenttä juuri nyt? Se on aika lailla samanlainen kuin muissakin läntisen Euroopan maissa, eli murroksessa eletään. Aikaisemmin mediakenttä hallinneet isot tiedotusvälineet ovat joutuneet altavastaajan asemaan, kun tuu paljon tällaista aluskasvillisuutta, monenlaisia uusia pieniä medioita, osa niistä vakavasti otettavia, osa vähän vähemmän vakavasti otettavia ja sitten marginaalissa myös tosi ilkeitä niin sanottuja valemedioita. Pitääkö ruveta taistelemaan näitä valemedioita vastaan? Onko se ajatus, että nyt tilanne on semmoinen, että niitä vastaan pitää taistella? Joo, jos sovitaan, että joku media on valemedia, niin kyllä sitä vastaan pitää taistella. Mutta ei sitä vastaan voi taistella niin, että ryhdytään käymään jotain sotaa sitä valemediaa vastaan, koska se vaan nostaa sen huomioarvoa. Täytyy keskittyä siis niin sanottujen valtamedioiden medioiden siihen, että heidän oma tiedonvälityksensä journalismissa on mahdollisimman laadukasta. Ja luottaa siihen, että fiksu yleisö kyllä huomaa sen ja on valmis maksamaan siitä joko tilausmaksuja tai maksamaan Ylelle yleveroa, jotta se voi jatkua tämä isojen medioiden valta-asema. En mä näe tätä hirveän huolestuttavana itse asiassa. Mä luotan siihen, että toimittajakunta on keskimäärin aika koulutettua, itse asiassa paremmin koulutettua kuin aikaisemmin. Ja kaikki edellytykset on pärjätä tässä kilpailussa näitä vaihtoehtomedioita vastaan. Mutta ylimielisyys tulee kostautumaan. Joo. Jotkuthan on väittänyt, että esimerkiksi MV-lehti ei koskaan olisi tullut, jos valtamedia olisi hyvin avoimesti ja suoraan ja välittömästi kaikki asiat kertonut, mitä tapahtuu Suomessa. Allekirjoitatko tämän? No, ihan vaikea sanoa. Joka tapauksessa internet-julkaiseminen on muuttunut viime vuosikymmenen aikana niin helpoksi, että jonkinlaisia tällaisia villejä medioita olisi todennäköisesti joka tapauksessa tullut kilpailemaan mainosmarkoista tai euroista. Ihan kokonaan sitä ei olisi voinut välttää, mutta se, jos mainitsit nyt tämän MV-lehden, jonka aikaisempaa nimeä en viitsi mainita, niin kyllähän sen journalistinen sisältö, jos nyt journalismista voidaan puhua, niin kyllähän se tuli myös paikkaamaan jonkinlaista aukkoa siinä mielipidehegemoniassa, jota erityisesti Helsingin Sanomat ja Yleisradio edustivat. Kovin monoliittinen tällainen liberaalivasemmistolainen punavihreä ajatusmaailma, joka on hirveän hyvää tarkoittava ja olen itsekin siihen ollut sitoutunut pitkään. Mutta se tarvitsi jonkinlaisen vastavoiman ja valitettavasti se meni siinä MV-lehdessä kyllä aika pahasti yli. Ja siinä tuli, niin kuin nyt oikeudessa saadut tuomiotkin osoittivat, niin siinä rikottiin myös lakeja. En tiedä. Toivottavasti seuraavat yrittäjät on vähän asiallisempia. Hyvä. Joka tapauksessa olet myös itse ikään kuin asettunut valtavirtaa vastaan ja joutunut tiukkaan tilanteeseen, että rohkeus ja näkemys vaatii aina hintansa ja sinulla on ehditty jo syväpöyristö, nimittäin viittaanut tässä kirjaasi Ilmastopaniikki ja tässä esittelen nyt arvoisat katselijat tässä tämän kirjan. Se on Matin julkaisema ja se keskustelee aika avoimesti ja kriittisesti siitä, miten ilmastonmuutoskeskustelussa on myös erilaisia, vähän vääränlaisiakin painotuksia. Minkälaisia reaktioita olet saanut? No mä oon saanut hyvin paljon viestejä sekä puolesta että vastaan. Ja tämä oli tavallaan odotettuakin, että kun on tällainen vähän kärkevä näkökulma, niin se saa ihmiset hereille. Mun mielestä tässä ilmastokeskustelussa on ollut erityisen vahvana tämä valtamedian niin sanottu narratiivi, joka on ollut hyvin yksituumainen ja yksitotinen. Ja johon nyt sitten melkein kaikki puolueetkin ovat sitoutuneet, koska on ollut poliittisesti vaarallista olla eri mieltä.
siihen asti, kunnes perussuomalaiset äkkiä huomasi, että hei, tämä Virtasen näkökulmahan on ihan, itse asiassa ihan relevantti ja sen avulla voidaan jopa kalastaa ääniä. Mulla ei ollut mitään tarkoitusta hyödyttää perussuomalaisten vaalikampanjaa, mutta näin vaan sitten tuli tehtyä. Eli et ole perussuomalainen? Mä en ole koskaan ollut poliittisesti sitoutunut. Mä olen äänestänyt useita eri puolueita elämäni aikana ja todennäköisesti äänestän vielä jatkossakin. No, oletko sitten vähän niin kuin petturi tai ilmastodenialisti? Sehän on paha sana, kun väität tällaisia asioita. No, mitä nyt kukin tarkoittaa sillä denialismilla, että tiukimman määritelmän mukaan denialistin pitäisi olla henkilö, joka ei usko, että ilmasto on lämmennyt, eikä usko, että hiilidioksidipäästöt ovat aiheuttaneet sitä, eikä usko, että sille asialle myöskään voitaisiin mitään tehdä. Siis tämmöinen, siis kaikin tavoin denialisti, siis ilmiön kiistäjä. Mutta mitä sitten, jos esittää vähän epäilyksiä sen suhteen, että ovatko nämä valitut ilmastopoliittiset toimenpiteet tarkoituksenmukaisia ja tehokkaita, ottaen huomioon sen, kuinka paljon niihin laitetaan rahaa. Nyt esimerkiksi mainostetaan, että Euroopan unioni käyttää 1/5 budjetistaan ilmastotoimiin. Ei multa kysytty, että saako näin tehdä ja että sopisiko sulle tämmöiset ja tämmöiset. Että mihin ne lapioi sitä rahaa? Niin jos mä esitän nyt tämmöisen kysymyksen, että mä haluaisin tietää, mitä te teette sillä rahalla, niin siitäkin voi saada jo denialistin leiman. Puhumattakaan siitä, että alkaa kysellä, että onko se hiilidioksidi oikeasti aiheuttanut koko tämän lämpenemisen viimeisten 100 vuoden aikana tai 60 vuoden aikana. Vai olisiko siinä myöskin luonnollisia syklejä ja luonnollista vaihtelua taustalla ja että tämä hiilidioksidi olisi ollut vain yksi tekijä, joka olisi ehkä hieman nopeuttanut sitä. Ja jos tulevaisuuteen katsoo hieman skeptisesti, niin saattaa olla, että ei meillä olekaan odotettavissa mitään lineaarista lämpenemistä jonnekin katastrofirajoille, vaan muutoksia suuntaan ja toiseen. Ja sen takia mä oon pitänyt tärkeänä muistuttaa siitä, että jos yhteiskunta varautuu erilaisiin ilmiöihin, niin pitäisi varautua tässä tapauksessa paitsi lämpenemiseen, myös viilenemiseen. Jos meille tulee uudestaan 50-60-luvun pakkastalvet tänne 10 vuodeksi, ja me ei ole ollenkaan osattu varautua siihen, niin ollaan pulassa. No, eikö sinua pelot? Sä oot vaarallisella vesillä. Sä olet, joku voi pelätä, että sä kiellät nuorison oirehtimisen ja vaikka esimerkiksi Greta Thunbergin suuren merkityksen koko maailmalle. Jokuhan voi ajatella, että sä oot väärässä leirissä. Niin, joku voi ajatella, että mä oon ilkeä ihminen, kun mä rohkeen esittää kysymyksiä siitä, että onkohan Greta Thunberg oikeassa. Mutta Greta Thunberghan hän on vaan niin kuin siis, hän on mielenosoittaja. Hänen mielestään pitäisi tehdä jotain. Tähän on niin kuin vaikea sanoa mitään vastaan. Jos joku vaatii, että pitäisi tehdä jotain, no okei, mä oon samaa mieltä, pitäisi tehdä jotain. Ja kysypä Gretalta, että no mitä sitten tehtäisiin? Greta sanoo siihen, että se ei ole lasten asia, se on aikuisten asia. Tämä loppuu tähän, tämä logiikka katkee heti siihen alkuunsa. Ja kyllä minusta vastuullisten ihmisten pitäisi kuitenkin pohtia sitä, että minkälaiset resurssit meillä on käytettävissä, mihin ne kannattaisi kohdistaa ja kuinka paljon rahaa niihin pitäisi laittaa. Koska se raha, joka niihin sijoitetaan, niin se on väistämättä pois jostain muista yhteiskunnallisesti tärkeänä pidettävistä kohteista. Meidän pitää rahoittaa esimerkiksi sote-uudistusta 200 miljoonalla vuodessa. Se valmistelua pelkästään. Se, kun toteutetaan, niin siihen menee miljardeja. Niin pitäisikö sieltä ottaa rahaa pois ja siirretä ne ilmastotoimiin? Antaa ne tuonne Brysseliin, että voitaisiin tehdä ilmastotoimia EU:ssa. Mitä ilmastotoimia? Onko sulle selvinnyt, mitä ne ilmastotoimet on? Ei. Tässähän tämä onkin nimittäin. Ongelma on se, että ihmiselle tulee luonnollinen epäilystä, että tämä on vähän niin kuin nykyajan anekauppa. Että aikoinaan Rooman kirkolle vietiin rahaa, että saadaan pelastettua sieluja ja... No, kun me ollaan tässä Alfa TV:ssä, niin me emme puhu sinänsä pahaa uskonnoista tietenkään, mutta kyllähän tässä on uskonnollisen liikkeen piirteitä. Että on tämä Vatikaani, eli IPCC, jolloin nämä pyhät kirjoitukset ja niistä seuraavat politiikkasuositukset ja tavallisten ihmisten elämäänkin halutaan puuttua. No, tosin tiedemaailmassahan on nyt voimakkaasti sellainen näkemys, että tämä Gretan lietsoma lasten liikehdintä on mennyt vähän liian pitkälle, koska se ei niin kuin sisällä mitään suoraa loogista päättelyketjua siitä, että ollaan huolissaan siihen, mitä pitäisi tehdä. Ja vastuulliset tutkijat, mun mielestä, heillä on myös velvollisuus kertoa, että mitä sitten tehdään. Ja yksi kysymys, konkreettinen kysymys on tämä ydinvoiman rooli näissä ilmastotalkoissa. Ja tämä Greta Thunbergin porukka kuuluu semmoiseen environmentalistiseen tai ympäristönsuojeluliikkeeseen, joka on perinteisesti vastustanut ydinvoimaa, mikä on
aika lailla epäloogista, koska se on tärkein yksittäinen energiapoliittinen toimenpide, jolla niitä päästöjä voitaisiin leikata radikaalisti. Mutta niin kuin nämä meidän vihreät on, ne hyväksyvät, että voidaan käyttää sitä jo olemassa olevaa ydinvoimaa, mutta uusia ei pidä rakentaa. Sitten kun kaikki muut päättää rakentaa uusia ydinvoimaloita, niin vihreät haukkuu tästä, ei saa rakentaa, mutta sitten kun se on valmis, niin joo, kyllä me voidaan sitä käyttää, kiitos. Mutta seuraavaa ei saa rakentaa. Sitten ruvetaan rakentamaan ja sitten ne vastustaa sitä, ja kun se on valmis, niin sitäkin voidaan sitten kuitenkin käyttää. Että olemassa oleva ydinvoima hyväksytään, mutta ei uutta. Mä en ymmärrä tätä oikein. Olet selvästi kriittinen toimittaja, se on hyvä. Mutta siinä on aina oma seurauksena, nimittäin lainaan nyt sinua, lainaus lapseni ovat huolissaan siitä, että olenko sosiaalinen hylkiö, kun ajattelen niin kuin ajattelen. Mutta minä en ajattele näin ilkeyttäni, vaan siksi, että olen utelias ja epäluuloinen. Niin tämä on jonkinlainen tauti mulla, tämä uteliaisuus. Että mulla on vähän samanlainen asenne kuin Groucho Marxilla oli, jos muistat Marx-veljesten, vanhimman veljeksi. Hänellä oli tällainen lentävä lause, että en koskaan haluaisi kuulua kerhoon, joka hyväksyisi minut jäsenekseen. mä mielelläni olen ihmisten kanssa, mä viihdyn porukassa, mutta siinä vaiheessa, kun kaikki rupeaa olemaan kovin samaa mieltä, mä kyllästyn tosi nopeasti ja lähden pois. Mä en tiedä, mikä vika musta on, mutta mä en kerta kaikkiaan niin kuin, jos mä sulaudun siihen massaan tai siihen yksimielisyyteen, niin mä jotenkin katoan, mä häviän olemasta. Mulle on niin kuin eksistentiaalinen kysymys, että mulla täytyy olla oikeus olla eri mieltä. Mulla täytyy olla oikeus mennä pois ja mulla täytyy olla oikeus sanoa vastaan. Ja mun mielestä tämä ei ole niin kuin ollenkaan paha asenne journalismissa. Toimittajille pitäisi oikeasti aina olla tällainen asenne. Että ei lähdetä fänittämään mitään liikkeitä eikä koulukuntia eikä yksittäisiä puolueita, vaan pysyttäisiin sillä kriittisellä, itsekriittisellä linjalla myös. Oletko toiminut sitten tämmöisenä unilukkarina suomalaiselle medialle? No en mä omasta mielestäni, ei mun vaikutusvaltani ole niin kovin suurta, että voisin sanoa. Mutta sua kuitenkin kuunnellaan? No pieni joukko, jonkun verran. Meillähän on journalistikollega, jolla on 100 000 seuraajaa Twitterissä. Mulla on 10 000, eli siitä voit nähdä mun vaikutusvallan. No mennään sitten, Matti, henkilökuvaan, mitä meillä dosentissa on aina annettu vieraalle mahdollisuus kertoa, kuka hän on ja miten hänestä on tullut se, mikä hän on. Ja nyt ensimmäinen kysymys, mistä päin, Matti, olet kotoisin? Nyt tuli niin pelottava kysymys, täytyy ottaa kulausvettä. Mä oon syntyperäinen espoolainen. Okei, eli mistä päin? Mulla on hirveän vaikea löytää kohtalotovereita. Meitä on aika vähän. Mä synnyin vuonna 1955. Vanhemmat asuivat Teekkarikylässä. Failla oli vielä diplomisnööriopinnot kesken ja soluasunnon lattialla mä konttasin ensimmäiset elinkuukauteni. Sitten muutettiin sieltä kyllä sitten Helsingin puolelle, mutta sitten varsinaisesti lapsuuteni ja nuoruuteni mä asuin Espoon Tapiolassa. Sillähän on oma identiteetti. Tapiola oli niinku parempien ihmisten kylä. Niin. Tapiolassa oli myöskin se hyvä puoli, että siellä oli tällainen, tämä yhdyskuntasuunnittelu oli hirveän edistyksellistä. Siellä oli vuokrataloja, kerrostaloja vähän niin kuin köyhemmälle väelle ja sitten oli näitä rikkaiden rivitaloja. Eli siellä oli hyvin niin kuin sekoittunut se sosioekonominen tausta näillä lapsilla koulussa. Ja mun mielestä se oli hienoa. Ei me lapsena kiinnitetty mitään erityisempää huomiota siihen, että osa oli rikkaista perheistä ja osa oli köyhempiä. Oli myöskin etnisistä vähemmistöistä lapsia. Oli jotain tataareja, oli juutalaisia, muutamia kavereita. Ei mitään ongelmaa ikinä. Mm-hmm. Sitten joskus olen miettinyt sitä, että miten me siihen maailman aikaan suhtauduttiin seksuaalisiin vähemmistöihin. Todennäköisesti näitäkin oli, mutta ne ei ollut millään tavalla kartalla. Niihin mä sitten vasta törmäsin aikuisena. Mutta mä luulenpa, että se suvaitsevaisuus olisi kummunut osittain niistä Tapiolan ajoista. Että en usko, että mitään pahempaa kiusaamista olisi ollut. Eli tämmöistä identiteettipolitiikkaa ei ollut siihen aikaan? Mä voisin sanoa, että siihen aikaan ainakin meidän, mä muistan omasta nuoruudesta, niin oltiin suvaitsevaisempia kuin nykyään. Nykyään leimataan ja lokeroidaan ihmisiä tosi helposti. Ja oletetaan, että jos niillä on yksi jonkinlainen mielipide, niin sitä mielipidettä seuraa niin kuin kokonainen valikoima muitakin mielipiteitä, jotka kuuluu niin kuin tavallaan siihen kategoriaan. Tämä on musta vähän hullunkurista. Tämä on somen myötä tietysti tullut kaikille naamalle aika voimakkaasti silloin tällöin, että jos otat kantaa johonkin, niin oletetaan, että saat jotain muutakin. No sitten sinun tiesi toimittajaksi. Sinustahan tuli
isojen lehtien toimittaja ja niin kuin sanoit joskus, lainaan nyt sinua, hikoilit painomustetta. Olit tosi journalisti. Joo, tämä oli se, kun mä olin Sanomissa ensimmäiset 16 vuotta työurastani. Sitä ennen mä olin jo jäämässä yliopistolle assistentiksi. Ehkä mustakin voi tulla dosentti. Mutta sitten mä huomasin, että Sanoma osakeyhtiöllä oli toimittajakoulu, johon haettiin oppilaita. Ja mä olin just valmistumassa siinä keväänä. Ja mä satuin pääsemään sinne, vaikka mulla ei ollut mitään kesätoimittajataustaa, enkä mä tiennyt mitään, miten oikeasti tiedotusväline toimii. Mä ajattelin hyvin akateemisesti siinä vaiheessa ja mulla oli niin kuin ensimmäisten kuukausien ja vuosienkin aikana vaikeuksia oppia pois siitä akateemisesta ilmaisutavasta. Niin musta tuli sattumalta toimittaja, kun mä satuin pääsemään Hesarin toimittajakouluun. Et se oli se selitys. En mä usko, että mä olisin välttämättä hakeutunut alle. Mä olisin jäänyt opettajaksi jonnekin tai tutkijaksi todennäköisesti. No minkälainen Hesari oli siihen aikaan? No Hesarihan oli mielettömän turvallinen työpaikka ja se oli varsinainen etuoikeus päästä sinne duuniin. Ja Erkko oli sellainen niin kuin puoli Jumala, jota vähän niin kuin ihailtiin ja sitten rohkeammat uskalsi sitä jopa vähän arvostella, niin kuin Jumalaakin pitää välillä moittia täällä. Ja silloin 80-luku, jolloin mä olin siinä kuin ensimmäinen vuosikymmen, kun mä olin töissä alalla, niin sehän oli tätä kasinotalouden aikaa ja medialla meni tosi hyvin. Ilmoitusmarkkoja tuli satamalla sisään ovista ja ikkunoista ja Hesarin sivumäärä paisui. Ja se tuntui niin kuin maailman turvallisimmalta työpaikalta ja vaikka mä sain silloinkin työtarjouksia muualta, niin en mä lähtenyt liikkeelle, koska musta tuntui siltä, että kyllä Erkko on niin hyvä työnantaja, että mun täytyy olla maksaa tää kiitollisuuden velkani. No miten se muuttui? No se muuttui sitten, mun Hesari-urani ihan sitten huipentui, jos näin voi sanoa, niin mä olin Saksan kirjeenvaihtajana siinä vajaa 4 vuotta. Ja se oli niitä laman jälkeisiä vuosia. Ja silloin ei tuntunutkaan enää siltä, että Sanoma on maailman paras työnantaja. Sen jälkeen, kun olin nähnyt vähän maailmaa. Ja sitten tarjottu tilaisuus siirtyy Yleisradioon ja mä ajattelin, että kun mä silloin 80-luvulla vaihtanut työpaikkaa, niin nyt mä vaihdan. Ja mä lähdin Yleen. Ihan uteliaisuuttani. Oliko se iso muutos? Oli se aika iso muutos, koska kyllähän televisio-ohjelman käsikirjoittaminen ja ohjaaminen ja juontaminen, se on ihan eri työ kuin, kuin lehtityö, uutistyö. Ja mulla meni muutama kuukausi, kun mä tajusin, että mä olin vaihtanut paitsi työnantajaa, myös ammattia. Eli se käsikirjoituksen tekeminen oli kyllä niin vaikeaa. Mä muistan, että ensimmäisenä aikoina mä jopa yritin kaikin keinoin selvittää, miten mun vanhempi kollegani Ari Korvola, joka oli kokenut TV-mies, niin miten hän rakentaa sen käsikirjoituksen. Ja jonakin synkkänä iltana menin Korvolan huoneeseen ja kaivoin sen roskiksesta niitä käsikirjoituksen luonnoksia ja katsoin, miten se oikein etenee. No mutta siihen tuli sitten rutiinia ja samalla pääsit siihen Yleisradion isoon rooliin, eli valtion takaamana tämmöisenä ison median niin kuin jäsenenä sitten tekemään laatujournalismia. Kyllä, joo. Mä etenin sillä tavalla, että MOT-toimitus hajosi ja mä jäin Martti Backmanin kanssa sinne kahdestaan ja ohjelma oli vähällä niin kuin loppua. Vakun kanssa päätettiin, että kyllä me nyt jatketaan ja mä sitten suostuin siinä vaiheessa tuottajaksi. Sitten mä olin MOTin esimiehenä vielä 6 vuotta, jonka jälkeen sitten mä siirryin sinne A-studion puolelle. Olin ensin Aamu-TV:ssä ja sitten A-studiossa toimituspäällikkönä ja sitten 2 vuotta juontajana. Toimituspäällikkö aika oli semmoista pikkupomon aikaa, jolloin mä todellakin tunsin olevani palanen isossa koneistossa. Että direktiiviä tuli ylhäältä päin ja piti miellyttää kaikkia ja se Ylen toimittajien tämä suurten taiteilijoiden lauma oli vähän semmoista kuin kissoja olisi paimentanut. Että. No, mothan oli tämmöinen keihäänkärki, tämä on vieläkin. On, sen jälkeen. Tuliko vallanpitäjiltä sitten rankaisuja tai tämmöisiä, että ei näin saa kirjoittaa, ei näin saa sanoa? No vallanpitäjiltä, no kyllä silloin tällöin tuli, mutta ei välttämättä poliitikoilta. Poliitikot kyllä ymmärsivät useimmiten roolinsa, mutta sitten liikemiehiltä saattoi tulla ihmisiltä, jotka toimi kunnallispolitiikassa ja jotka mainittiin. Valtakunnan julkisuuteen joutuminenhan on hirveä riski kenelle tahansa. Ja varsinkin liike-elämässä, niin se saattaa tuhota bisnekset ja olla tosi vaarallista. Joten niin kuin sellaisissa tilanteissa usein tuli juristeilta uhkauskirjeitä, että jos päämieheni nimi mainitaan ohjelmassa, niin siitä seuraa sitä ja tätä. No Ylellä oli vahva journalistinen johto ja tämmöisiin uhkailuihin ei silloinkaan
suhtauduttu mitenkään myöntämielisesti, eikä käsittääkseni suhtauduta nykyäänkään, eikä pidäkään suhtautua, vaan asiat asioina. Ja Ylellä oli onneksi myöskin hyvät omat juristit, joiden kanssa käytiin läpi ohjelmien sisältöä, mikä on tämä valtamedian etu. Mm. Valtamedia pystyy ottamaan harkittua riskiä, koska valtamedialla on palveluksessa yleensä oma juristi, joka tuntee sananvapauslainsäädännön hyvin. Sen sijaan näillä vaihtoehtomedioilla ei oikeastaan mitään mahdollisuutta hakea juridista neuvoa silloin, jos he yrittävät tai aikuvat ottaa riskiä. Tämä on merkittävä ero. Ja se riskinotto on tärkeää, mutta se ei tarkoita sitä, että valtamedian olisi pidättäydyttävä ottamasta riskiä, vaan valtamedian velvollisuus on ottaa riskiä, on ottaa nimenomaan hallittua riskiä. No oliko näissä isoissa Hesarissa ja Yleissä jonkunnäköistä tämmöistä agendaa, jotain lobbausta, monikulttuurisuuslobbausta tai identiteettilobbausta, tai milloin se hiipi sinne? Sanonko näin, Helsingin Sanomat, Sanoma-osakeyhtiö, on nuorsuomalainen perinne. Mm. Se on erittäin vahvana, oli silloin 80-90-luvulla. On vieläkin tämä liberaali, nuorsuomalainen, vapaamielinen aate, jota Sanoma-osakeyhtiö edelleen ainakin paperilla vaalii ja varjelee. Ylessä sen sijaan, niin Ylehän on eduskunnan omistama. Ja omistajan ääntä käyttää siellä ylimpänä, käyttää tämä Ylen hallintoneuvosto, joka valitsee hallituksen, joka nimittää toimitusjohtajan, joka pitäisi sitten jollain tavalla noudattaa tätä omistajan tahtoa, eli päästä kaikkia poliittisia, eduskunnassa edustettuna olevien poliittisten ryhmien ääni kuuluviin. Ja sitten taas siinä on ristiriitansa journalismin kanssa, että journalismin pitäisi olla vilja ja vapaata, fiercely independent, niin kuin BBC:llä sanotaan. Siis ei riitä, että ollaan itsenäinen ja riippumaton, vaan pitää olla kiivaasti riippumaton. Mutta Ylellä on kuitenkin sitten se omistajan asettama velvollisuus, että teidän pitää kuulla näitä kaikkia poliittisia ryhmiä. Ja täytyy sanoa, että silloin kun mä olin, niin perussuomalaisethan nousi siinä samaan aikaan ja siihen suhtauduttiin kahtalaisesti. Timo Soini huvitti kaikkia. Oli hauskaa päästää Timo Soini keskusteluohjelmiin, koska siitä tuli yleensä nauruja. Mutta sitten toisaalta sitten perussuomalaisten agendaa ei haluttu millään tavalla tukea toimittajien enemmistö, kun sattuu nyt olemaan liberaalia, vasemmistohenkistä, vihreähenkistä. Se on vaan jostain syystä näin, että meiltä puuttuu tällaisia konservatiivisia konkaritoimittajia, jotka voisivat jotenkin tasapainottaa tätä. Pitäisikö yleensä sitten olla semmoinen valinta, että sinne pitää olla yhtä paljon kokoomuslaisia ja... Ennen vanhana oli tämmöinen, että sinnehän valittiin näitä varsinkin ohjelmien juontajia ja toimituspäälliköitä puoluekirjalla. Et siellä oli kaikilla demareilla ja SKDL:llä, Kepulla ja kokoomuksellakin oli omansa pomoina ja en pidä sitä hyvää. Kyllä journalismilla täytyy olla ihan omat kriteerinsä, joilla päätetään siitä, kuka on pätevä ja sopiva. Näin se vaan on. Miten sitten, jos ajatellaan sitä Yleisradionkin tulevaisuutta, se on yhteiskunnan maksama, veromaroilla maksettu laitos, ja se monimuotoisuuden pitäisi siellä näkyä, niin miten se sitten varmistetaan loppujen lopuksi? Toimitusten on varmistettava se omilla journalistisilla valinnoillaan. Toimiiko se nyt? Toimitusten, no ei se vielä mun mielestä toimi. Joo. Mitäs hallitus voi tehdä? Tässä meillä on uusi hallitus, meillä on Sanna Marin, pääministeri, nainen ja erilainen tämmöinen vasemmistolainen. No, voisiko sieltä tulla tämmöistä ohjausta, omistojen ohjausta sitten? Ei. Juha Sipilähän yritti vähän sitä. Muistamme hyvin, miten siinä kävi. Huonosti. Sipilä varmaan katuu vieläkin sitä just myöhäisen illan tuntia, jolloin hän rupesi lähettää Yleisradiolle niitä protestiviestejä. Mä uskon, että Sanna Marin ymmärtää modernina ihmisenä, että hänen ei kannata lähteä sörkkimään Ylen tekemisiä. Mutta kyllä mä nyt tässä pikkusen näen jo Ylen puolelta niin kuin hieman turhaa hehkutusta tässä, että ihanaa, kun me saatiin tämmöinen modernin näköinen pääministeri, että Sanna Marin on liberaali. Miten pitkään tämä jatkuu? Sanna Marin ei ole liberaali. Jos katsoo hänen valikoiden vastauksia ja blogimerkintöjä, niin hän on hyvin valtiouskovainen tällainen kontrolli-ihminen. No miten pitkään tämä kuherruskuukausi jatkuu? No tämä on perinteisesti ihan sanotaan 100 päivää. Silloin kun Antti Rinne aloitti, mä seurasin sitä hänen näitä alkuvaiheita ja myöskin sitä, kun hän oli vakavasti sairas ennen kuin hän aloitti tämän nousun pääministeriksi. Mä vähän epäilin sitä, että mahtaako tuo mies jaksaa 2 vuotta tuossa hommassa. Ja nopeamminhan se nyt sitten
lysähti. Sanna Marin varmaan fyysisen kunnon puolesta jaksaa hyvinkin tämän vaalikauden loppuun, mutta mä luulen, että tämä keskustan ja demarien välienselvittely ei ole vielä ohi. Mm. Että sieltä putkahtaa pintaan vielä kaikenlaista kuraa ennen kuin tämän hallituksen tarina on loppuun kirjoitettu. No Matti, näin lopuksi vielä haluaisin esittää tämmöisen henkilökohtaisen kysymyksen, kun aika loppuun. Minkälaisia unelmia sinulla on? Sinulla alkaa nyt, tai siis olet nyt astumassa eläkkeelle ja pääset viisaan rauhaan, mutta minkälaisia unelmia sulla vielä on? No, mulla on tietysti päällimmäinen unelma pysyä terveenä. Mm. Mullahan oli aivoinfarkti elokuussa, jonka jälkeen mä tietysti jouduin jäämään töistä pois. Se oli 3 kuukautta sairauslomalla ja nyt mä oon toista kuukautta sitten pitämässä rästissä olevat vuosilomat ja vuodenvaihteessa jään eläkkeelle. Mä tietysti toivon, että mä pysyin itse terveenä ja että mun rakkaimmat ihmiset pysyisivät terveinä. Ja semmoinen erikoistoive, että jos eläisi vielä 2 auringon sykliä, niin näkisi, miten se aurinko vaikuttaa noihin lämpötiloihin. Matti, kiitoksia erittäin hyvästä haastattelusta. Kiitos Arto, hyviä kysymyksiä. Dosentti jatkaa hyvien ja vastuullisten journalistien tenttaamista ja kutsuu heitä tässä nyt aika moniakin dosenttiohjelmiin. Katsokaa aina dosenttia.